Meillä oli perheessä siis aina, kun Euroviisut tulee keväällä, niin se oli meidän vuoden yksi kohokohdista. Se oli itse asiassa suurempi kuin joku joulu. Ja sitten mä muistan vuonna 2008 mun tytöt oli 8-9 vanhoja ja katsottiin siis Suomen karsintoja. Sitten jotenkin musta tuntuu, että ne biisit ei iskenyt niin kuin muuhun. Sitten mä tulin sanoneeksi tytöille silleen, niin kuin, että pitäisikö iskän näyttää. Ja tytöt oli sitten niin kuin, että joo, iskä men näyttää. Ja levyyhtiö sitten innostui ja sitten mut ilmoitettiin sen vuoden karsintoihin. Näin se vaan meni, että lapsille tuli luvattu ja sitten loppupeleissä pääsi ihan finaaliin asti. Ja mä aion tosiaan vetää yhden mun kaikkien aikojen suosikkibiisin, Baby Lasangen Rimtikitanti. Eli Baby Lasangen Rimtikitanti. Miten se lausutaan? Rimtim takitim. Rimtim takitim. Osaan mä sen laulaa kyllä sen biisin, mutta mä en saa lausua sitä sanaa. Sä päätit pistää bileet pystyyn. Aika vanhalle papalle aika kova homma tää joraaminen tällä Mitäs menikään toi biisin nimi? Mikä se oli? Älä nyt, mä osaan laulaa. Se on rim-tim takitim-tim. Ai, se meni oikein. Mikä se vuosi oli, kun sä olit itse viisuissa mukana? 2009. Joo. Onko vielä tuoreessa muistissa se? On aika kultaa muistot, hyvä meininki oli 2,5 viikkoa ja Joo. kyllähän se niin kuin ainutlaatuinen kokemus on. Kumpi on jännittävämpää, Euroviisut vai tämä? No nyt täytyy sanoa kyllä tää, koska siellä vedettiin kumminkin omaa biisiä, niin Joo. ja sit pitää tätä hommaakin osata aika paljon. Mut hei, miten sä tanssit? Hei, pienet apikset.